Oh my god. No, pero pitkä. Perkele. Ah! Et nähnyt mitään. Ei nähnyt mitään. Ah, pelas granny. Joo. Mä tuli paniikki. Puhelimella se on helpompi pelata kuin koneella. En mä sitä tiedä, mutta... Ajattelin vaan sanoa, että... Lattia narisee, lattia narisee, lattia narisee. Noin. Piti hetki miettiä, että painaanko mä oikein. No, granny nykäs vähän. Valoisuus ei kyllä maailman mukavimmasta päästä. Onko se se ovi, että mä pääsen täältä pois? Perkele! Saavutus, minä pääsin kello. Mä en tiedä, että sulla on noin kirkkaat punas, siis valkoiset silmät. No, se ei ehkä kuulu sulle, missä minä kuljen. Oi perse. Mä en muistanut, mikä oli kyykkynappi. Miksi kuunappi? Tämä. Ota hetki. Tää hetki miettiä, granny, että minä en halua, että sinä... Aha. Se. Jotka tipuu. Oh. My god. Et nähnyt mitään. Mä en ikinä kerkeä ilmasta karkuun. Olisi tyhmä lattialuukku. Tyhmä lattialuukku. Varavartettu ilmanvaatteita tänne. Mulla on pyyhe. Hyvä. Mä voin tulla alastakin. Ennen oo oikeesti. Tyhmä mummo. Saavutus.
Humbo. Tää meni hyvin. Enää 2 päivää ja pysy elossa. Perse. Special key. My god! Oh my god, mä sain sydäri. Kokeillaanpas saada joku lopetus tähän päivään niinku. Ha ha ha.